Mikko Harjula ja Miiluksilla toimin myyntipäällikkönä. 45 vuotta kun viimeksi tarkastin. Asun Pirkanmaalla Ylöjärvellä. Tahti on melko kova. Paljon reissataan ja liikutaan autolla ja mihin se sitten se päivä niin kun suuntautuu, niin se saattaa suuntautua kaivokselle tai tuotantoon tai toimistolle. Hyvin monenlaisia ympäristöjä. Miiluksilla vastaan tästä kaivospuolen liiketoiminnasta ja sitten raskaasta maanrakennuksesta ja meillä on tässä myyntitiimi, jota vedän ja sitten omalle vastuualueelle kuuluu myös sitten avainasiakkuuksia, hieman tuotekehitystä, suunnittelua. Työnkuva on hyvin moninainen ja vaihteleva. Ja sanotaan, että priorisointikyky täytyy olla niin kuin melko hyvä. Aloin rakentaa kitaroita. Siihen liittyy semmoinen nurinkurinen tarina, että rakentelin pihasaunaa. Mulla kävi siinä sitten semmoinen reilu vuosi sitten pieni vahinko siinä kyseisellä pihasaunatyömaalla ja vähän näytin sirkkeliä kädelle. Ja silloin sitten kun mä kipsi kädessä siinä ihmettelin, niin jotenkin siinä iski semmoinen kiukku päälle, että mullehan ei yksi sirkkeliala näyttää kaapin paikkaa. Niin silloin mulla jotenkin enää lähti mieleen, että nyt täytyy löytää isompia puutyökoneita ja mielellään vannesaha ja mitä nyt kaikkia höyliä voisi olla, mihin voisi kättään työntää. Siitä mulla tuli sitten semmoinen idea, että mulla on joskus käynyt mielessä, että kai niitä jonkunlaisia kitarankin rakennuskursseja on. Ensimmäinen kitara on työn alla ja pikkuhiljaa sieltä sitten valmistumaan päin. Että kyllä se on niin kuin itselle semmoista meditaatioa, että joskus se 3 tuntia saattaa mennä, että sä liimaat 2 puunpalaa yhteen ja se on siinä. Palautuminen tulee sitten niissä arjen jutuissa, niin harrastuksissa, joihin kuuluu sitten kitarat ja kuntoilu ja eräharrastukset. Työn ja vapaa-ajan ero on aika häilyväinen välillä ja se on tärkeä ominaisuus, että osaa työntää sitten oikealla hetkellä ne työasiat taka-alalle, että se kokonaisuus pysyy tasapainossa. Ja mulla on aivan upea perheen kanssa sitten touhutessa ja tehdessä, niin yleensä kyllä se balanssi aina sitten löytyy ja työasiat unohtuu.